Hei kaikki! Tätä video tää peli on Solar Smash! Tää peli on niinku sellainen peli, mun pitää planeettoja. Ja siinä kaikki! Mä löysin tämän peli YouTubesta ja jotkut teki video sitä ja ajattelin itse vaan kokeilla. Ja joo, menoksi Planet Smashin. Mä tiedän vähän tästä pelistä. No niin. Mitä mun nyt tehdä? Näkyy maapallo 7 biljoonaa ihmistä. Kuinka paljon on oikeasti maapallossakin? Onko maapallossa oikeasti noin paljon ihmisiä? Ja näkyy me jotain erilaisia juttuja, joita voimme tuuttaa meidän maapallon. Niin paljon valintoja! Niin paljon niitä! Ja näkyy voimme vaihtaa planeettaakin. Machine World? Etkin mitä? Mutta ei me ensin käyttää maapalloa. Ja tossa on meidän kaunis aurinko. No, mitä voisimme käyttää ekana? Ukkosta, nice. Minä menisin meidän ekana? Vaikka Afrikkaa, mä en oo niitä jätkiä. No niin. Okei. Hetki. What? Yksi ukko. Onneksi ukkoset ei ole noin vahvoja. Onneksi ukkoset ei ole noin vahvoja, kun se on katskaa. What the heck? Ne niinku... Ne tuos enemmän kuin Afrikkaa. No niin, seuraavaksi sitten nämä jätkät. Ja... Tuota merta, mä poli tarvitse vettä. Mä voimme tuoda kaikki vettä. Mä poli tarvitse vettä. Ei tarvitse vettä. Tuo Pekka on pikku saari. Nyt se saari on. Poissa. Me emme vaan tapeta ihmisiä, me tapetaan myös kaloja. On vaan 1 biljoona jäljellä, oh my god. Mitä mä oon tehnyt? Kuu? Oh my god, kuu! Se tuhoaa... Etelä-Amerikan. What the, onko tuo kuu? Hei, me tuottiin maapalloa taas, nice! Noniin, restataan ja... Oikeesti... Tämä mainos on niin oudon näköinen. Yes or no? No, en aio pelata sitä. No niin. Ja hetki, musta aukko? Hetki. Mennään vaikka tuohon paikkaan. Oh my god. Mä luulen, että musta aukko pääsi paremmin, mutta näköjään se ei ole noin vahva. Paremmin kuin sinä, musta aukko! Mikä tuo on? Hetki. What? Mikä tää tarkoittaa? 10-5, mitä? Okei, tää taitaa olla nopeus, tuo taitaa olla kuinka vahva se on. Mä tapoin kaikki yhdellä iskulla! Painaa planeettaa! Mikä tää on? Tää on niinku vähän se niinku tulevaisuuden maapallo. Tällainen maapallo tulevaisuudessa, se on ihan liila. Kuinka vahva tää oikeesti on? Täällä on 8 biljoonaa ihmistä, wow. Se vaan leviää niinku joku jonkinlainen virus. Ei te ihmiset, on tuolla paikassa. Onneksi olkoon, te ette ole kuollut. Vielä. No niin, heippa. Kuolkaa. Heippa. Noin. Näkyy, että te on kuollut. Nice. Seuraava. Custom planet hetki. Voi tiedä oma planeetan?
No niin, tässä on maailma, jossa on vaan vettä ja... Vettä. Oho. Vesi. Vesiväri voi olla... Oh, nice. Kepsuppimeri, jee! Yeah. Mikä kaikki tämä on? Mä en tiedä, palata tuo tollot sitten ruoho. Saa olla peikki. Sitten boom, mikä tää on? Saa olla keltainen. Ooo! Mä tein oma palata, kuka viestää mulle? Mä en ehdi nytteen vastaa viesteihin, mä teen videota. Ja mikä tää... Noin, koko maa paloi pelkkä jäätä. Okei, okay, sitten voi tehdä tälätti. Puhun pois napa ja sitten pilvet. Joo, pois pilvet. Me tarvitsemme pilviä sitten. Nice! Sitten... Tää... Voimakenttä! Pääsee haastettavaa mitä? Sitten... Tavasemme ihmisiä. Hetki, me emme voi laittaa ihmisiä. Pitää varmaan laittaa maata. Hetki, miten voimme laittaa maata, kun meillä ei ole maata? Tämä on se ongelma. Kääkson. No, voimme sitten tehdä tätä ilman ihmisiä. No niin, tapetaan pääsen tätä maapalloa. Mikä tuo on? Holy moly! Nyt jotakuu! Tuon edes. Se taitaa olla se juttu, joka estää tämän maailman tuhoamista. Otetaan vaikka tuon lonkerolla olento. Se on vähän se nälkäinen. Tuotka tämän! Tuo juttu, se taitaa olla tämän voimakenttän. Tuo ilmoitikotat, kun sä aikkoi syö sitä, olikotat, ei mä en aio syö sitä. Se oli ihan vahvaa. Mikä tää on? Vaitte, galaksi jätkä? Mä en näe tää! Mä tapaan mukaan nykkäni täällä. Hei, tuo toinen? Otetaan vaikka tätä hirviötä. Mikä tää hirviö tekee? Sapu tulta? Se on kuollut. Seuraava paikka. Reset planet. Mä en nyt mennä, katsotaan. Mikä tää on? Tää taitaa olla tulevaisuus. Ja näkyy täällä aika vähän ihmisiä. Tietenkin tulevaisuus on huono ihmisille. Mikä tää on? Häh? Mikä tuon pitäisi olla? Suoja! Mä en oo suojaa! Aarsolia, tuo se! Oh, wow, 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 tuo suojan paava. Tuhotkaa se! Kopa ruoka tuo suojan syönyt. No niin. Tuota tuo suoja! Tolla koneella. Oh, se toimii! Luulisin. Se... Hetki, se väri muuttuu! Se vaan toimii! Come on! Yes, yes, yes! Yes, yes! Silloin kun se tekee tuota, mä voisin silloin tuota tätä paikkaa tällä. Punainen tietenkin. Ja sitten, onko se tuossa jo sen? Ei vielä, mutta kohta. Tullisin, se on liila. No, se on oranssi. Ja... Hetki! Täällä on suoja? Sä et voi olla tosissasi! Lisää näitä! Mä tarvitsen lisää! Mä tarvitsen vielä vahvempia! Please! Mä tarvitsen kolmosleveleitä näitä! Hetki, on toisi rikkoittu! Pääset! Minne sä met? Ola tuu! Ne tuu sun vahvakenttä! Yes! Se on tuu, minä menee!
Mikä tuo juttu on? Niinku, what? Et mua oikeeta tuli takasin! Wow, wow, what? Oh, toinen mainos. No niin, tää on uusi plaatta. Tää on kaikki ihmiset. Ja mitä ne voi elää muuten tässä? Mikä tää laser on? Oi, me tapetan tää maapallo. Pum, te tapetan se! Mikä se tuo juttu on? Onko se tää maapallo ydin? Tuo! Mä oon tuota. Mitä tapetit tuon ton? Mä oon tuota se! Tuota se! Täällä vaikka! Nice. Mikä tää on? Okei, mikä? Tää on jäätä? Kaikki jäät on vahva. On vahva. Se ei tuhoa. Me pitää tuhota tuo! Mikä tuo juttu on? Mitä? No! Mä voin vaan tehdä tällä. Please! Mä oon tuotettu teidän voimakkeet täällä. Oh my god, se on niin heikkoa. Tämä väri vaikka. Boom, tehty. Tuo se juttu. Boom, tehty. Mä tapoinpä vähän sen ihmisiä silloin myöskin. Mutta. Hetki. Onko tuo se juttu, joka pitää sen Hetki, mitä? Mikä tää? Tää on aika vahva, mun mietin testata tämä maapalloon. Maapallo, kuole! Mutta viima voisi osua. Joulupukki. Joulupukki! Tässä oot! Missään kohdassa ootkaan. Boom! Holy moly! Tuo on vahva! Ja okei, miten tuo pikku juttu jäi sinne? Mitä? Hetki, mitä? Mulla on yksi pikku idea. Oh. Kiva Facebook-mainos. Noniin. Mä haluaisin jäädyttää tätä koko planeetan vähän. Niin kun nyt on tuossa talvi. Ja haluan vielä vähän talven oloon. Vaikka tää on vahvempi kuin alkuperäinen talvi, mutta jos mä haluan jäädyttää koko paikkaa. Haluan nolla ihmistä tänne. Nolla, en halua ketään. Kuitko te? En halua yhtään jäljellä. Oh, weapons, nice. 4 miljoonaa jäljellä. Ja kohta ne 400 miljoonaa poissa. Sä saat myös kuolla, boom! Tapetaan ensin kaikki ihmiset, sitten me tapetaan koko maapallo. Maapallot jo katko tästä talvesta, koska tämä talve on aika hyvä. Tää sää luvas tämän vuoden talvi on jäädyttävän kylmää, joka on kylmempi kuin tavallisesti. Koska me emme halua mitään tavallista tylsää, joka ei jäädytä meidän kuoliaksi. Halutaan mikä on jännittävää. Oh! What? Achievement. Nice. Ja tuo taitaa viimeiset ihmiset, sä osaa sitä ne viimeiset siin. Te ootte viimeiset ihmiset tässä maapallosta. Epa! Hetki, missä ne loput 14 miljoonaa on? Hetki, mitä? Ai. Mitä osa tää maata on? Se ei oo mitään. Hetki, mikä tää on? Snowman? Oi malli! Sitten mä jäädän lumiukon. Mitä ei tapahdu? Mitä sitten teen? Sitten tapahtuu. Me saatiin lumiukko! Ipä sulla hänet. Joo, ei kannattaisi. Mikä tää juttu on? Oh god! Lumiukko vaan! Siinä on myös vahvaa! Mitä hitsiä?
Pathetic, se ei tehnyt mitään damma! Yeah. Joo, me pitää elättää meidän kaverin lommiukko. No niin, no! Oh god! No niin. Sotakasellossa ja... Näkyy on muuten ihan monta. Sata mitä? Oh my god! Varo lomiukko! Mä kutsun sut pieneksi. Sori Jere. Siitit mekin mitään damagia hänelle. Hyvä työtä Jere! Kuole silti Jere! Ei oo vielä talvi Jere, häivi, ei oo vielä talvi. Jere, ootko vielä kunnossa? Jep, hän on vielä kiiloinen, hän on vieläkin hänen porkkaan, joka leijuu. Mikä tää juttu on? Mitä juttuja sit tekee? Palloja? Mitä ne pahoitteja sit tekee? Jere, sun on pikkuja, että mä vien sun jaloille? Ei, okei, Jere sanoo, että mä voin heittää nämä hänen jaloille. Ketä on ne sun palloja? Mitä pahoitteja sit tekevät? Okei, se on jommitusta. Mutta mitä voin... Ehkä voin... Ampua. Se ei tee oikeesti melkein mitään damagea. Jere, sä oot aika vahva! Boom, boom, boom! Oh, Jere, sua on yksi jäljellä. Boom, no ihan innetty. Noniin. Saanko se enemmän noita outoja palloja? Hei, aurinko! Hetki, pystytkö mä ampua aurinkoon päin juttuja? Hetki. Ei. Oh! Jees, mikä aurinkoon päin! Aurinkoon päin! Jees, menkää! Aurinkoon päin! Oh, te menette väärän suuntaan. Se ei täältä toimi. Mikä tää avaruus oli jotenkin ikään? Ai jos se on tuliampuja. Ammu tuliampuja! Moli, sä oot aika vahva tuliampuja. Mutta et yhtä vahva. Mikä tää galaksi jätkä näyttää? Hän on niinku galaksimies. Mitä sä teet? Nyrkki! Aika vahva, mikä tää juttu on? What the heck? Portaali! Oh. Aatto vaan palaset hänen mukaan. Oliko herkki? Hän on nälkäinen. Entä nämä jutut? Mikä nää tekevät? Ne ei halua mennä siihen tulevaisuusmaapallon kippuun, siitä mitä haluat tehdä. Miksi on vain yksi? Mä painoin monta kertaa. Miksi on vain yksi niitä? Mitä on tekee? Syö! Hän syö! Hän syö ne! Nom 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 nom. Tää on herkullista ruokaa. Mikä tää juttu on? Me pitää resettää Jere, ole pohjallani. Oli vaan, tässä on joku jonkinlainen kone. Mitä kone tekee? Kylättää? Onko siinä jotain vaaralliselta? Hetki, mitä se tekee? Se on vaan lataa! Hei, mitä? Jere, miksi oot niin punainen? Hän taitaa räjähtyä. Tai onkohan nyt aurinko? Hän on aurinko! Jere, se tuli aurinko! Pitäis sulaa? Ja pitäis vaan... Mitä tämä on? Yksi pikku laseri tuhosi kokonaisen planeetan! Mikä se tuo juttu on? Aurinko, voitko sä puhua tästä? Aurinko? Haloo, aurinko? Nää aurinko ei opua. No niin, mennään johonkin muuhun planeettaan. Mennään takas tähän planeettaan, koska... Oh my god! No niin! Ja näköjään jutut tuhoutuu jo nyt! Mitä itseä?
Nyt tapahtui yksi biljona kuoli. Miten yksi biljona kuoli jo heti? Tää on kaksi aurinkoa? Hetki, kaksi aurinkoa? Tuo on mitoista. No nyt vaan voimme vaan... Tai hetki, otetaan vaan maapallo, pelkkä tavallinen maapallo. Kiva nähdä meidän maamme. Missä on Suomi? Tossa. No niin, mä en halua enää Suomi. Suomi on paha paikka. No niin, Suomi tuhottu. Tuota myös ruotsikin. Ei ole enää Suomi eikä Ruotsi. Noin. Nyt ihmissä elää, niin elämänsä on onnellisena ilman suonta. Oikeastaan tuota myös Afrikka. Afrikka on paha paikka. Mä taisin tuota myös enemmän kuin pelkkällä Afrikan. Oikeastaan joupukki. Sä oot mytti. Sä oot mytti, joupukki. Päivi. Noin. Heippa joulupukki. Miten kaikki kuolivat? Aurinko! Hei aurinko! Onko aurinko tää pelkkää juttautuksena tai pystytkö siellä tehdä jotain? Onko mä niinku vaan tehdä tätti? Onko mä pulasarin? Nois! What? Hei aurinko! Oh no. Oh no! Sä oot punainen? Sä oot vähän punainen? Sä oot kysystä uusi aurinko tai... aurinko tuo? What? Onko mua pakko testata? Oh my god! Tämä on se ihan sikasurkenne, kun katsot tätä mainosta. Niin on. Noin, meidän pitää testata. Mikä tää juttu on? Se nopeuttaa se, nice. No niin, nyt. Mikä se tuo juttu tossa keskellä on? Onko se joku jäätä tai jotain? Hetki, me antaakos tähän paikka, koska tässä oli kaksi aurinkoa. Tekeekö tuo punainen aurinko mitään? Hetki, tää on niin vaikeeta tähtää. Kun se itse liikkuu. No niin, ja. Siis se ei oo tähtää sisään. Stataa tohon aurinkoon, mutta... Upsis! No, 8 biljoonaa on nyt mennyt. Mikä tää on? Mä tykkään tästä. Nice! Mikä tää pla... Oh my god! Tämä on ihan tyhmä. Ei tyhmä mainos, noin! Tämä on niinku kokonainen juttu. Ja tossa on jo... joulupukki. Onko tuo joulupukki kun koti? Nice! Ja tuo on niinku... sininen! No, tuota se sitten. Miksi ei toimi? Hetki, mä oon tätä aurinkoon tälättiin. Ja... Mitä vaan tähdellä? Osuiko se aurinkoon? Se just missi. Mä oon vaan tää tälättiin. Boom! Ei. Ei onnea. Näkö tuo aurinko eteen mitään? Noin, katsotaan mitä jotkut jutut tekee. Testasiko jo kaikki? Taisi käyttää jo kaikki. No kaikki käytetty täällä siis. Main menu. Mä tykkään tosta jutusta ja sitten System Smash. Mikä System Smash on? Pelkkä tuominen planeetta ei riitä. Meidän pitää tuota kokonainen aurinkokunta. Se on maapallo kuu. Katso heitä kahtaa. Perheenjäseniä. Tää on avaruusperhettä. Ui. Mä tykkään mitä kuu menee ympäri. Ui.
Vau, wow, ilta aamutuu aika nopeasti nyt, kun nää menee niin nopeasti. Noin, katsotaan musta aukkoa. Soimapallo! Au, oh, meteorotteja. No, nyt mä oon kuollut. Heippa, mennään. Mä kuolen. Mä en ikinä näy, musta aukko vastaan aurinko. Kuka voittaisi oikeastaan? Musta aukko vastaan aurinko. Kuka voittaisi? Hetki, mitä? Hetki. Mitä tapahtuu? Mitä musta aukko tekee? Miksi aurinko on punaisempi? Aurinko punainen! Mitä tapahtuu? Minä on musta aukko menee? Musta aukko! Aurinko tässä! Viimeinkö se... Viimeinkö musta aukko se va... Hetki! Se menee loputtoon? Hetki, Saturnus, ootko kunnossa? Ei Saturnus! Sä ja sun hieno rinki. Sun rinki on hieno. Liian hieno. Mitä meet? Mikä tää juttu on? Ei mi... Mitä? Oota, miten se menee? Holy moly! Tässä on vähän sen ystäviä. Tässä on vähän sen lapsia sulle lisää. Tykkäät noista vai mitä? Oh joo, se taisi kuolla. Aurinko. No niin, mitä tää on? Uranus? Uranus, miksi oot niin kauan sun perheestä? Hylkäsit ne kosut. Ja sama tulta. Ja tämä se omituiselta tulen kanssa. Niin kun se odottaa vähän sinne, niin silloin niin vähän suklaata tuolla. Mä yritän zoomata sinne. Oh joo, vähän se lisää suklaata. No ole hyvä! Anteeksi? Ole pahillani! Anteeksi? Voin lähteä jättää mut. Jättöy ketä. En edes haluu nähdä, mitä sä kuolet! Oh my god! Anteeksi! Mä just... Mitä kun menee? Kun menee, kun jätti... Voi! Kun jätti maapallo ja meni Saturnuksen luo. Sori maapallo, että mä tein noin. Ja sä vaan siitä tuhoan sut. Op, se toimii. Luulisin, toimiiko se? Jep, se toimii. Oikeastaan me sä tonne! Me sä oikeasti auringon luo! Sano mui sun äidille! Me sä kaikki saatte mennä sun teidän äidin luo! Ups, sä menet väärä suuntaan. Pum. Jupiter! Mitä menee Jupiter? No on kuoli. Saturnus! Me sä menet väärä suuntaan, menet tonne päin. Neptunus, äkki menet! Uranus! Ja pyörit tollatti. Ja sama me tonne, me sun äidin luo, eipä. Oh, se jos missä sitä et. Oh my god, oh my. Mä liikutin auringon. No menee. Voinko mä mennä vaan? The sun has left the system. Oh. Hetki, Pluto. Pluto, sä oot niin pieni. Pluto, me sun äidin luo! No, tää ei jäi mitään jäljää siis. Mä voin vaan lopettaa videon tähän. Noin, laittakaa pian, kun tää myös tykkäsitte. Haluaisi tsekata tää peli, mä sain aika paljon achievementteja. Achievements. No, tää peli on aika hauskaa. Jos te haluatte lisää tätä peliä, te voitte vaan sanoa. Jos te haluatte lisää, mä voin kyllä pelata lisää ja other game. Mut joo, mä oon Mr. Kirafin. Ja joo, mä nähdään ensi videolla. Heippa!